kokenut. Voitetaan sitten päättää itse asiaan, eli päivän musiikkiin. Ensimmäinen biisi on nimeltään If the World Don't Want Me. Tauko tähän väliin. Katsotaan yksi video väliin ja sen jälkeen puhutaan siitä, että mistä oikeastaan on kysymys.
Okei, siinä oli Make It Go Away -video. Koska tulee uusi video? Ai Make It Go Away. Miksi mä samasin? Ei vaan. Millainen kustannuksella? Ensinnäkin tässä sulle, anteeksi vaan, kaverimies. Viimeksi ei myöskään osunut niinku ihan täysillä, mutta saa varoa sitten. Tää on sulle lahjaksi. Oi, kiitoksia. Mistä hyvästä? Siitä hyvästä, että sulla on hyvä maku. Okei, thanks. Tää sopii hyvin näihin väreihin. Sopii. Okay, nyt se on loistava. Parempi kuin se edellinen, se on jo vähän harmaampi. Joo, tämä on oikein hyvä. Kiitoksia, suuret kiitokset. Mutta se on noin vielä parempi asia se, että tänään saatiin todellakin bändi kokonaisuudessaan paikalle. Ja sä oot tehnyt eri bändien kanssa duunia. Ketä tässä bändissä soittaa ja minkä takia? Tässä on... minkä takia? Niin. Sitä sä voit kysyä nyt itseltään. Mutta tässä soittaa... No, Judy Wilder on mulla kiertänyt, kiertänyt biisejä, niin suurin osa kaikkia saa olla taustoja pidemmän aikaa, mutta bändi on Tampereelta tämmönen, rumpalin nimellä Laku, L-A-C-U, Laku Lahtinen, ja basisin nimi on Timpa, T-I-M-P-A, ja sitten toinen kitaristi, tällä puolella on Daffy Duck, ja toinen on Lamppari. Toinen tyyppi tulee ja noin on niin kimpassa ilman mua niin kuin aikaisemmin. Eka kertaa semmoinen niin bändi, että niin voi kehittyä ja joka hengää kimpassa, että se vaan niin pantu kasaan yhtä rundia varten. Ikävä kyllä, mulla on ollut sellainen tilanne, että ei voi pystyä pitämään samaa, niin siis, me puhutaan ottakaan bändistä, niin soundijätkä, jos olisi niin kaksikin keikkaa, jos olisi sama soundijätkä. Kaikki nämä kaiut ja jutut voisi niin treenaa, niin kuin kaikki muut saa tehdä. Everybody else gets to do all this fancy stuff, you know, I get in two gigs with one sound engineer, and then the next gig there's another one, I can't establish anything, so that's what I have to work with. It's fame. But anyway, you two have been together since God knows when, but when you started to make music together. Make music together, yeah. That's right. Whoa, man. No, but what was your idea? It depends on what you call music. No, actually, Judy was a product manager. So Judy oli tuotantopäällikkö CBS-levyyhtiössä silloin, kun Hanoi Rocks signattiin. Ja sitten se oli silloin, että tutustuttiin, että on ollut parhaat frendejä pitkän aikaa. Siitä lähtien siis 84 was, wasn't it? Yeah. I was very lucky, because I got to see Razzle and see three gigs in America. So we've just been through quite a lot of, you know, mä puhun suomeksi, että ihmiset ymmärtää. Joo. Sorry if it's rude to speak Finnish. Ei hätää. Sen lisäksi, että tämä on vähän vaikea niin puhua niin selvästi ja niin rauhallisesti tällaisen kun biisin niin sen jälkeen istasta ja sitä haastattelua, niin se on epäluonnollista, sanoisin. Okei. Okay. Mutta ei mitään, cool. Niin. Olen tunnettu pitempään ja meillä kun biisit on syntynyt, nyt varsinkin kun lähdettiin Suomeen, niin since we moved here, I've been more and more. Tää viime LP:llä niin ei ollut tarvetta, niin eka kerta kun ei ollut tarvetta yhtään tehdä mitään niin vierasta biisiä. Ja siinä on ollut yksi sitten loppujen lopuksi tuo Liam McLaggenin Little Troublemaker. Ja se oli jatkanut siitä syystä, että se oli hauskaa. Okay, and you have still some plans for doing music together. Yeah, well, it's actually very funny how I was told before Provinci Rock, the first year, that I was going to have to sing backing vocals because nobody in the band at the time could do them. Okay. And I had never sung before in public at home. And I was told to shut up because I was sounding bad. So I had to go and sing in front of 8,000 people. Juuri no problem. Okay. Se on koskaan laulunut eikä elässä. Se on aika ne myytti keikka 8000 ihmistä ylikin tuolla Province Rock. Yeah. Yeah. Mä tulin silloin 96. Se on aika kiva, mutta debyytti. Mutta jos mennään tästä eteenpäin, niin keikkoja on tulossa. Nyt maaliskuussa on Espanjassa, sitten on Tampereella Tulliklubilla, ja sitten sen jälkeen vielä on kaiken näköisiä, esimerkiksi Ruisrockissa olette myös mukana. Ruisrock, joo. Mitäs tapahtuu kaiken tämän jälkeen? Tuleeko uutta materiaalia kenties? Joo, sitä mä oon tässä tehnytkin. Niin. Täytyy kyllä kaiken maailman TV-ohjelmien niin esittäytyä. Muutama himassa ahdettavassa uusien biisien parissa. Niin, että olette asettunut Turkuun rauhallisesti. Ja... Mutta nyt me ollaan Helsingissä. Niin, mutta Turku on tosi naista, vaikka täällä onkin Helsingissä. Mä saan Turpaan tämän takia kenties, mutta hei, mä en välitä, onko Turku tai Helsinki ihmiset on ihmisiä. Okei, okay. Yeah. Mutta nyt tämän verran ikävä asia. Nimittäin mä en voi ottaa tai olla ottamatta sitä esille tämän päivän Iltalehteen, koska varmaan moni miettii, että hei Michael, what's up?
mitä sä niinku meinaat? Nimittäin, siis tää juttu, Michael, mitä sä oot mennyt tekemään? Mitä mä oon mennyt tekemään? Vai mitä tää lehti on mennyt tekemään? Tää on niinku seitsemän päivää, saa seitsemän päivää näyttää hyvältä. Ei se oo mitään, ei mulla mitään sanottavaa tosta. Nää on sellaiset asiat, niin kunnianloukkaus on sellainen juttu, mitä noin lakimiehet keskenään hoitaa, okei? Joo, okei. Mulla ei ole mitään kommenttia sillä tuolla. Just. Ei kun mä vaan, että moni varmaan miettii, että mitä niinku tapahtuu. Joo, mä voin sanoa kaikille, jotka välittää musta ja diggaa musta ihmisenä, kuten olen. Mä oon itse ainakin sopusuunnassa itseni kanssa ja ei tarvitse huolehtia, ei mulla ole mitään hätää. Että mä olin ihan okei. Okay, no kissakin on ihan okei. Okei, onko vielä? Kissa on loistava, se on varmaan paras kaikista. Ja, mitä tulee auttamaan ihmisiä, niin kuin tää... Tässä virheellisesti sanotaan, yksi tuommoinen esiintyminen, mulla tuolla, se tulee olemaan nyt. Sunnuntaina on tommonen, joku tämmönen paneeli juttu tuolla Turussa, jossa niinku kaikki maailman ministerit ja maaherrat ja poliisipäälliköt niin puhuu ja kelaa ja puhuu ja puhuu, niin kun on kaikki vuosia puhuttu ja puhuttu, niin tästä niin kuulemma suuri huomio-ongelma. Turussa on suuri huomio-ongelma. Miten niin voi olla? Michael Monroe Starissa, ihan selvitään kaikkea, kelaa ja mitä jäljellä. Mutta vitsi. What's wrong with this picture? No kuitenkin. Niin siihen mä lupaudun tekemään yksi kaveri. Törmäsin K-kaupassa, eli kaveri pyysi mä soittaa keikan sinne niin akustisesti. 311 ihmistä mahtuu siihen vanhaan teatteriin, se oli mieltä akustiikka. Niin. Mutta mä tein sen takia, että mun nimellä ne auttoi sitten, että ne kerää rahaa, että kun ne nuorisokulma heitetään viikon parin sisällä pois, jos ne on niin koukussa, menee niin niin hoitolaitoksi, niin niillä ei ole varoja niin hoitaa niitä. Ouch. Niin, että sen takia, että me yritetään auttaa asiaa sen sijaan, että puhuisin ja tilittäisin on mielipiteitä. Niin mutta jätetään tämä, nyt jätetään kaikki huumekeskustelut mieluummin, koska täällä te olette sitä varten tänään, että me kuullaan musiikkia. Yeah. No, ja sitä kuullaan lisää. Niin, nimenomaan. Kiitoksia teille, mennään hengähtää välillä, kuten myös me. Kiitos. Et parempi kuunnella järkeä. Because I care in growing despair.
say, stoop out. All right. And if some little jerk at the FBI keeping papers on me 6 feet high, gets me down. Gets me down. Gets me down. Gets me down. You can't keep me down. Eikä tämä riemu tähän lopu. Vielä tauon jälkeen kuulla lisää, mutta sitä ennen perehdytään lyhyesti bändin nimeltä Filter. You're 60, baby. 70.
down. See ya. Over. Run, motherfucker, motherfucker, man. That's what I said. Okei. Okay. Kiitokset vielä kerran. Aplodit Michael Moore. Kiitos kaiken kauniin ja kysymyksen ihmisen. Me rohkeiden kauan olla itsensä ja olla paskalla kiitos. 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 Okei. Mä en muista, koska olisi ollut viimeksi tollanen meininki. Mun on hiki, kun mä katselin. Mutta hei, on parasta siirtyä.